No niin, sitten jatkuu. Sitten jatkuu. Me tultiin Marika tänne nyt vähän niin kuin vanhat ukot Esson baarissa, mutta kun Niin, ei ole se Esson on. baarissa, niin se on se sama turinakööri aina. Joo, ja mullahan se kato iän puolesta alkaa mennäkin. Niin, no joo, ja mulla on ulkonäkö mennyt jo siihen malliin, vaikka ikä vielä on, että käy aivan hyvin tähän Joo, kööriin. mutta tuokin on muuten tuo ulkonäkö jännä juttu, että miten itsellä vaikutti se, että tavallaan kun se katosi se kortisoni pöhönaamasta. Joo, se on muuten tosiasia. Joo, se vaikuttaa. ajokortista kahtoo. Semmoinen, missä mulla oli 2012 vuonna otettu valokuva, niin kyllä siinä näytti paljon vanhemmalta kuin mitä sitten. Joo. Oliko 6 vuotta myöhemmin seuraavat kuvat? Joo, kyllä se muuten tekee äkkiä tuommoiset pikkuasiat sitten. Joo, se oli jotenkin se hirviä ressimäärä, niin se pöhötti. Joo, täyttää sitä just, joo. Kyllä. Joo, ja kyllähän kaikki parta ja kaikkihan vaikuttaa kanssa. Vaikuttaa, joo. Mullahan se ei kasva vieläkään ole. Joo, se ei joo. Ei. No, Eikä hiukset. Ei. Niin, hiukset, joo. No mulla on tämä, kun tähän kattolukku mennään yritä paistaa, niin sä miettii, mitä sille tekee, mutta niin... Oliko sulla nyt ikää? 31. Joo. Joo. No se on noita vaiheita se mulla kato oli, kun piti ruveta siirtymään tähän. Joo, kun mulla isäukolla taas sitten lähti jo, ja se tämän sillä sukula sitten, että aika nuorena on lähtenyt. Joo. Mutta itse olisin mielellään pitänyt kyllä tukaa. Että mä sitä itse asiassa katsoinkin tuossa yksi päivä, niin en enää hilviän kannalta 2,5 tonnia vai 3 tonnia olisi se Turkissa, kun käyt siirrettää. Että olisi sekin yksi vaihtoehto tietysti. Kun mulla on mä oon armeijassa ollut kaljuna, mutta siinä oli vaan se ongelma, että kun jos ottaa kummelia kahtonut, että Tero Nuppi tai Esa Nahka, niin kun se päämalli on semmoinen, niin se ei välttämättä oikein passaa. Mutta Joo. Eipä se. Joo, nuo varmaan tulee vielä yleistymään, jos te on hiussiirrännäitä. Niin mä uskon. Joo, kun kehittyy tekniikat ja sitten hinta tippuu olemmaksi. Joo, aivan varmasti. Se oli esimerkiksi, no hirviästi en seuraa yleensä kehorakennusskenejä, mutta Kotipohjan Pekka. Joo. Sehän kävi siinä. Joo. Sillähän oli tuore, että sä pärjäsit vielä paremmin, jos sulla olisi hiukset. Joo. Joo. Ja se on kyllä se, ja niin kuin meilläkin on ollut joskus puhetta sitä ulkonäkökeskeisyyttä. Kyllä se tahtoo, joo. Kyllä tämä niin kuin maailma on semmoinen, että... Joo, ja voisi sanoa melkein, että nykyään alkaa olla välillä aivan liian ulkonäkökeskeinen. On, ei se niinku, jos kuntosaliharjoitteluakin nyt miettii ja tällä, niin kyllähän se tietysti pitäisi se periaate lähteä siihen omasta hyvinvoinnista ja arjessa jaksamista ja tämmöistä. Kyllähän se niinku täysin väärä periaate, no ei nyt voi olla täysin väärä periaate, mutta se on lyhytkantoisempaa, jos sä pelkän ulkonäön takia rupeat kuntoilemaan. Niinhän se on. Totta kai se silloin kossina menee, niin kuin se nyt varmasti itselläkin oli jossain vaiheessa. No joo, penkkiä ja hauistusta, joo. Niin sehän oli varmasti justi semmoista, vähän itsetunnon takia sitä alaa. Joo, kyllä, se on ihan selvä asia. Mutta tavallaan, että jos ajatellaan vuosikausia, vuosikymmeniä, niin kyllä se tulee muutakin sitten. Että no joo. Sullakin varmasti ihan puhutaan elämäntavasta täysin. No kyllä se on, joo. Tämä oli se, sanotaan näin, että siinä teini-iän jälkeen, siinähän se tuli semmoinen 3, 4, jopa 5 vuotta semmoista melko reenaamatonta. Joo. Kunnes taas niin se rupesi sitten... Itse asiassa mä menin polovikipujen takia. Mä olin konepajalla silloin hommissa. Ja joo. Polovikipujen takia, että mä käyn vähän jumppaamassa, että kun se oli semmoinen, meillä oli muutama 100 metriä, asuttiin silloin ensimmäisen kumppanin kanssa muutaman 100 metrin päässä ruokakaupasta. Ja joo. Aina kun lähti kävelemään sinne kauppaan, niin se sitten siinä matkan aikana aina vertyi ja ei ollutkin. Mä mä käyn vähän sitten salilla, että vähän jumpattaa. Joo. Ihan vaan eristäviä tein. Joo. Ei minä tehnyt. Kato, kun ei siihenkään asti ollut jalkoja reenattu ollenkaan. No ei joo. Ei ollut niitä heillistä. Niin eristäviä koukistusta ja ojennusta vaan. Ja vähän tein jopa siihen aikaan lähennystä ja loitonnusta. Justiin, joo. Ne on jäänyt pois. Pitäisi kyllä harrastaa. Ja nyt viikonloppuna itse asiassa tein, niin selkä meni kramppiin. No niin, joo. Niin en uskaltanut tehdä sitten mitään isoa liikettä jalolle, niin tein pakarapotkuja. No niin, että oikein tämmöistä fitness-hommaa. Joo, kyllä. Joo. Ja perhana nasahti aika hyvin No varmaan menee joku äkiksettä. Joo. Ja se oli vähän semmoinen testi niin kuin asiakkaidenkin. Niin, joo, no se on ihan hyvä. Joo. Viiä sitten niitä. Joo, kyllähän kaikilla on aikaisia paikkansa edistävillä kanssa. On, joo. Kyllä. Vaikka itsekin pääsääntöisesti tietysti voimausta mielessä on noita pääliikkeitä tehnyt ja aina lähtökohtaisesti niin reenattu liikettä eikä niinkään lihasta, mutta kyllä nykyään tulee ajateltua sillä kuution ulkopuoltakin asiaa, että
kaikille on se aikansa ja paikkansa. Sitä voi hakea niitä heikkouksia niin voimaa vähän erikoisemmillakin liikkeellä. No joo, kyllä. Joo, ihan sitä sullekin vahingossa tullut lihasta. No sitä vahingossa on tullut sinne sivussa. Että kyllä se, kyllähän se sillä lailla menee, että jos sä haluat olla tavallaan iso, niin pitää olla myös jonkun verran voimaakin sitten. Kyllä. Ei se ihan mene sillä lailla, että pelkällä elistävillä. Että pitää vähän olla sitä perusmassaliikkeitä ja tämmöisiä. Että ja mä olen tässäkin asiakkailla kuitenkin teet vähän niitä vähän kumpaakin sillä. No joo, kyllä. Joo. Näinhän se menee. On isoja liikkeitä ja sitten on näitä eristäviä. Joo. Että se on, isot liikkeet on tietenkin siinä, että ajatellaan kyykky, maastaveto ja näin, niin alkuun ei välttämättä niitä edes juuri hirveästi ole. Ei, joo. Ja sitten kun alkaa olla, että on saatu vaikka niillä eristävillä vähän voimaa tehtyä, niin sitten ruvetaan tekemään. Joo, että tukiliikkeet vähän niin kuin kestää sitä. Joo, kyllä. Ja ainahan voidaan varjoida, että voidaan hakea vähän erilaisia variaatioita. Kyllä, jotakin vähän vaijaita maastavetoja. Joo, just näin, joo. Tämäkin paljon, mitä ihmisiä opastanut ja ohjannut ja näin, niin hyvin monella on alkuun se liikkuvuusongelma, että ei kyykyssä esimerkiksi päästä lähellekään riittävää syvyyttä, mutta kyllä aika lailla, kun muistelee, niin kukaan ei ole jäänyt siihen pisteeseen, että olisi pystynyt kyykkyä tekemään. Että kyllä aina varjoimalla ja vähän kahtomalla kehon motoriikkaa ja biomekaniikkaa ja näin, niin saadaan kyllä optimoitua se liikelata, että pystyy tekemään. Joo, ja niin kuin kyykyssäkin siinä on aika iso merkitys sillä, että vähän se raajojen pituus vaikuttaa, selän pituus vaikuttaa siihen, että nostetaanko se high bariksi vai mennäänkö low barina? Kyllä. Miten pystyy sitten mennä esimerkiksi syvää kyykkyyn? Joo, ja sitten justiin, että treenataanko nyt sitä kyykkyliikettä vai halutaanko treenata jalkoja. Joo. Niin se on hirviä ero siinä. Joo, niin se on. Joo. Se, justiin niin kuin melkein voisi suositellakin näin, että varsinkin jos haluaa vaikka sitä lihasmassaa pääsääntöisesti, eikä aio kilpailla missään voimasta tällä, niin se kannattaisi ehkä ottaakin tavallaan se liike mahdollisimman vaikeasti tehtynä, mikä kuormittaa mahdollisimman paljon lihaksia. No joo, justiin tätähän mä niin koetaan aina sanoa, että aina kun teistä tuntuu esimerkiksi eri treenien välillä, että vaan nytpä menee kevyesti, niin rupia miettimään sitä, että nyt sä teet ehkä jotakin tässä väärin. Joo. Eli jos on liian kevyttä, niin silloin siinä mennään taas sillä lailla, että mennään se taloudellisuus edellä, eikä taas sitten se rasitus edellä. Kyllä. Se on justiin hassu, että kun onpahan painonnosto tai voimannosto kyseessä, niin on tarkoitus liikuttaa sitä mahdollisimman suuri määrä. Joo, niinpä. Mutta sitten kun mennään taas, että halutaan rakentaa lihasta enimmäkseen, niin totta kai se on nivelille sitä ystävällisempää, mitä pienemmällä painolla me saadaan se maksimaalinen kuormitus. No, just tähän liittyy, niin oman valmentajan kanssa nyt, kun jonkun verran on ruutia kertynyt tässä tähän päivään mennessä, niin nyt joudutaan sillä lailla tekemään semmoisia nivelten palauttelujaksoja, että nimenomaan tehdään näitä pääliikkeitä, mutta tehdään semmoisilla variaatioilla, että saadaan reenipainoja pienemmäksi, eli tehdään hitaalla laskulla etukäteisväsytyksen kautta tai tällainen, koska ei ne kenenkään nivelet ja paikat, ne ei kestä loputtomista suurta rasitusta kuormilla, että kun eihän se lihas sinällään tiedä, että onko se tangossa nyt 100 kiloa vai 300, näin kärjistettynä, kun se on väsytetty siihen, että saadaan se teho sinne perille. Juurikin näin. Joo. Miten oma reenifilosofia, onko ollut aina tämmöistä voimaporausjuttua vai onko niinku ihan ajatellut kehonrakennuspuolta enämpikin vai millä periaatteella? No se on pikkusen aina mulla niinku henkilökohtaisesti vaihellut. Joo. Elikkä ohessa voi noita työjuttujakin hoitaa samalla, mutta jatkan Marko siitä, eli mikä filosofia sulla on? Niin sehän tosiaan se filosofia, sehän on muuttunut paljon tässä vuosien aikana, että justiin niin kuin joskus silloin alkujaan, niin sehän oli justiin sitä vähän itsetunnon pönkittämistä. Sitten siihen tuli mukaan semmonen, kun alkoi siinä nuorena aikuisena käymään jälleen salilla niiden polovien takia, niin siinä oli vähän semmoinen, että ei oikein tiennyt, että mitä tässä tekisi. Se oli varmaan justiin sitä voimapodausta vaan. Joo. Ja sitä mentiin muutama vuosi. Sitten minun vanhempi velipuoli, se on hirviän lahjakas olisi tuossa voimamiesurheilussa. Joo. Hän kiinnostui siitä hommasta ja mäkin sitten lähdin siinä vähän niin kuin mukana tsempparina reenaamaan. Mulla oli tosi siinä jo selkä mennyt huonoon kuntoon ennen sitä, että en mä pystynyt muuta kuin vähän mukana joissakin liikkeissä. Missä selkä meni alkujaan sitten? Se meni siinä menin vuoronvaihtoon mehtäkoneelle ja mättään kollon polokasi. Mä siinä kahtelin puulatvoja ja sieltä se on vaivannut
sen takia se nytkin kramppasi tuolla. Joo, just. Joo. Todennäköisesti se ei ole selässä se vika, vaan se on jossakin, olisiko siellä revennyt jotakin aikanaan silloin vähän pahemmin jotakin vinoa vatsalihasta. Joo. Kun ehkä se on enempi semmonen se vika. Joo. Ei se ole tuolla selässä. Mutta selkeään se oireili. Niin, oireili, joo, totta. Joo. No justiin nyt niin kuin viime viikolla tein, sitä safety pari kyykkyä ihan testimielessä. Joo. Se oli ensin pikkusen liian täällä niskassa, että ne kahavat osoitti liikkaa tänne alas. Niin eiköhän perhana, kun vähän horjahti asento, niin siellä se itse asiassa tämä kramppi sai alkuun. Just, joo. Ja sitten mä siinä nostin vähän pystympään niitä kahavoja ja sehän rupesi tuntua, että no kyllähän tässä kestää. Joo, ihan mukava. Ja hyvin meni etureisille. Se on hyvä liikkely se. Joo. Niin no nyt tytön kanssa käytiin sitten lauantaina treenaamassa ja tein vaan ojennuksia ja koukistuksia. Joo. Sitten mä tykkään nykyään koukistukset tehdä sillä, että mä nojaan sinne eteen. No se meni vähän liian tiukalle sitten ne pari viimeistä toistua ja mä rupesin vähän tekemään tämmöistä nytkytystä, niin siinä se kramppasi uudestaan. Mutta tämä on tievossa, niin se ei... Joo, ei haittaa sille, joo. Ei tarvitse lääkäriin mennä tämä asian. No joo, että eihän se kun se tietää. Ja tässähän se tuleekin sitten pitkä reeniura etu, että kun sä tiedät jo oman kroppasta, miten se toimii ja mitä siellä on mahdollisesti myös vikana. Kyllä. Aina. Joo. Ja sitä voi asiakkaillekin hyödyntää just tuota tavalla, että kun tietää omia oireita, niin jos asiakkaalla on samoja, niin voisi niitäkin sitten. Niin on, kyllä. Joo, ja tämä tulee varmaan rönssyilleen aina nämä meidän jutut. Niin, ei tämä kovin virallinen ole. Ei. Niin, tosiaan siellä ne voimamies-hommat tehtiin omia välineitä. Meillä oli pyöreitä kiviä ja oli konaan pyörää sun muuta, tukkipunnerustukkia. Joo. Sitten oli fat bari, oli kaikkia tämmöisiä juttuja. Meillä oli farmarisalakut. Ja ensimmäiset salakut oli semmonen, velipoika oli silloin, se oli 15 ikäinen, se betonista teki ensimmäiset. Ja ne oli 60 kiloa per kappale, mutta eihän siinä sitten kauan mennyt, niin meidän piti porata siihen proput kylkeen ja pultata siihen vähän teräksistä painoa. Joo, vähän sai lisää kuormaa. Sitten oli 100 kiloa kappale ja se tehtiin vielä yhdet lisää, niin oli muistaakseni, siinä oli semmoisetkin, että ne painoi jopa 120 kiloa kappale. Nehän rupeaa olla jo ihan nykyluomieskilpailujen standardeja. On. Joo. Mutta se oli kyllä, velipojalla oli semmoinen lahjakkuus siihen, että se, niin kun se on 16-vuotiaana jo, niin se kantoi niitä 100 kiloa salakkuja, semmoista puolijuoksua. Justiin. Mukavasti ne salakut vaan sillä lepaatti sivulla. Joo. Kaikki kantolajit oli hänelle semmoisia. Joo, vahvoja. Ja se muuten niin kuin nostolaji, että meillä oli se 140 kivi oli raskain meillä. Se tuli vähän vahingossa ensimmäinen kivi, semmoinen paino. Joo. Niin se oli siinä 16, ei ehkä enää 15, se oli varmaan 16, jopa lähellä 17 ikävuotta. Niin se siinä 140 kiveen nakkasi 130 korkealle jalustalle. Joo, että siinä on ollut ihan tosissaankin aineesta ihan niin korkeammalle. Joo, kyllä. Ja oon mä koettanut yllyttää, että ei se vieläkään kato vanha mies. Joo. Ei muuta kuin lähtiä tekemään. Saa nähdä milloin innostuu uudelleen. Pitää vähän tökkiä kepillä jäätä. Niin se jossakin kohtaa. Joo. Mutta siinä oli semmonen jakso. Joo, just, että lähti voimille. Mutta sitten me perustettiin metsäkoneyritys hänen kanssaan. Ja siinä tuli monenlaisia muitakin juttuja, niin mä jäin taas yksin reenaamaan siihen kotiin. No niin, joo. Sitten rupesi tuntua, että tuo selkä oireilee niin paljon, että se aina vähän niin kuin harmitti. Joo. Alas se onkin pienä. Tuli sitten ohjelman, itse asiassa Exase hommasi mulle kuule semmosen. Se oli tämmönen pikkuinen valmennusjakso Tampereelta, semmonen firma kuin Bodyworkers ja Markku Metsälä. Joo, nimi on tuttu. Joo. Mä sitten katsoin YouTubesta hänen videoitakin, että tällähän on mielenkiintoinen näkökanta. Puheli aika suoraakin välillä asioita. Joo. Saattoi joku voimasanakin aina tulla, kun se päivitteli että minkälainen ajatusmaailma ihmisillä on tähän niin, kyllä, joo. Niin se niin kuin kolahti ja rupesi sitten hänen oppeilla siinä ammentelemaan. Siellä oli tosi paljon justiin näitä, että mentiin hidasta eksentristä. Joo. Tuli se temporeenaaminen siihen mukaan, että saattoi olla just, että 4 sekuntia eksentrinen. Sitten oli sekunti siellä allailla pidossa. Olikohan kaveri vähän niin kuin aikaansa eillä sitten, koska nykyään tämä on paljon yleisempi. Joo, todennäköisesti. Joo. Todennäköisesti. Ne on ne videot, mitä siellä löytyy vieläkin. Markku Metsälä nimellä löytyy YouTubesta, niin ne on kuule varmaan
olisiko ne jotakin, alkaa olla 10 vuotta vanhoja ne videot. Joo. Että se oli niin kuin varmasti siinä aikansa edellä ja ihan kuntoisen näköinen kaveri. Se itse teki varmasti justiin näillä systeemeillä. Joo, mitä opettikin. Kyllä. Joo. Paljon näkyy tosi olevan kehonpainojuttujakin ja kaikkea tämmöistä. Joo. Mutta se oli semmoinen, mikä herätti sitten, mitä käytän itsekin vielä valamennuksissa, että herätti ajattelemaan asioita. Että kyllä niin kuin voi monella tavalla niitä tehdä, että ei se aina ole se perinteinen 5-pitoista ja 2,5 kiloa viikko lisää. Ei. Mutta justiin saadaan näillä eksentrisillä tuotua sitä. Joo, ja on se niin kuin voimannostoharjoittelussakin, niin kyllä siinäkin on hirviästi niitä näkökantoja ja vähän niin kuin polkuja, mitä voi käyttää. Että ei se niin kuin, jotkut ajattelevat, että se on hyvin yksinkertaista ja suoraviivasta ja tylsää, niin ei ollenkaan. Ei. Siinä on niin paljon niitä vaihtoehtoja, variointia. Se on mun mielestä se oikeastaan rikkaus, kun huipputuloksia on hirviän monta tietä aina. Joo. Että se ei sillä ei vain semmoista yhden ja saman noudattamista, vaan sitä voi koko ajan muuttaa. Niin se on. Tarpeen mukaan. Joo, ja sitten justiin tuo, sitähän kun sanoo tätä tyhmä lihapää. Niin, joo. Niin, se on, kyllähän on niin kuin kehonrakentajat, voimailijat yleensäkin, niin semmoiset, jotka on aika korkealla jollakin meritillä. Niin kyllä ne aika fiksuja kavereita on. Joo, ei sillä... Se, että onko se hirviä lääkkeiden käyttäminen aina fiksua, mutta se, että millä tavalla reenataan. Niin... Joo, kyllä siinä pitää olla. Ja totta kai joukkohan mahtuu nyt näitä lihapäitäkin sitten. Valitettavasti pilaaskeneen vähän mainetta tai näin, mutta kyllä niin kuin lähtökohtaisesti, mitä mäkin ihmisiä tunnen, mitkä on niin kuin pärjännyt hyvin ja korkealla tasolla jollakin tavalla, niin kyllä siellä ihan niin kuin tavan ihmisiä ollaan ja hyvin jälkeviäkin sellaisia. On, kyllä. Joo, näin se menee. Ja aika harvahan loppujen lopuksi tekee niinku työkseen ihan ei, sitä, kyllä se aika... Kyllä se pää pitää monesti olla ihan kunnossa, että sä pystyt normaalissa arkielämässä suoriutumaan ja saa piettyä työpaikkasi. No joo, ja sitten jos mennään taas siihen ääripäähän, mihin itse asiassa sinä olet päässyt, että tavallaan sä teet työksessä sitä. Niin, kyllä. Niin kyllähän siinä pitää olla tavallaan niin se asiakaslähtöisyys on se ensisijainen. No niinhän se on. Se on täysin näin, että kyllä. Monenlaisia asiakkaita ihmisten kanssa pitää tulla toimeen ja tällä, että jos olisi tyhmä lihapa, niin ei se onnistu. Niin, kyllä. Joo, näin se on. No mulla nyt tietenkin onkin se, että mä en ole sillä lailla meritoitunut missään lajissa. Niin, joo. Eli en ole koskaan päässyt sillä lailla niin pitkälle harjoittelemaan mitään näistä lajeista, että olisi päässyt tulemaan merittejä. Mutta sitten taas mä lasken merityksi tavallaan tuon pitkän elämäntapa reenaamisenkin ja yhtäjaksoisen ja tavallaan, että sullakaan ei ole ollut ne parhaat lähtökohdat. No ei joo. Niin, ei. Että missä kunnossa olet nyt taas sitten. Kyllä. Kyllähän sillä niin kuin, tämä tietenkin herättää varmasti näkemyksiä, joku on mun kanssa täysin eri mieltä tästä asiasta, mutta kyllä mun mielestä tavallaan, jos PT-hommiakin ajatellaan, niin jonkunlainen uskottavuus täytyy olla tavallaan, että siinä on usko siihen omaankin tekemiseen. Että niin kuin, joo. En missään nimessä sano sitä, että niin kuin esimerkiksi ylipainoinen ihminen ei voisi olla tosi hyvä PT tai näin, mutta tavallaan, että jos et sä itse pysty esimerkiksi motorisesti suorittamaan järkevästi liikkeitä, mitä sä neuvot ja näin, niin kyllä siinä joku punainen lanka mun mielestä vähän puuttuu. No joo, no ehkä sillä lailla, kyllä. Joo, ja ei se, kyllähän minäkin niin itse koen tavallaan sillä, että kun nämä on tosi surkia justiin tekemään noita kyykkyjä ja maastavetoja sen takia, että mä aina saan tuon selän grammaa. Kyllä, mutta sä pystyt kuitenkin näyttämään. No joo, pystyn näyttämään ja on se näkemys siitä asiasta. Kyllä, nimenomaan. Joo. Mutta just, että kyllä niin kuin sillä salaisesti sisälläni toivoisin, että voisin tehdä ihan muillakin tavallaan, että voisin tehdä yhtä kovalla tasolla kuin mitä joitakin eristäviä liikkeitä. Joo, kyllä. Siinä olisi se hieno, että pystyisi tekemään. Totta kai joo, mutta me mennään näillä, mitä meillä on annettu. Niin. No justiin tämä, että myös se on, että käytän paljon justiin näitä omia vajavaisuuksia esimerkkinä taas asiakkaille. Joo. Että kyllä sitä nyt jonkunlaisessa kunnossa voi olla, vaikka sulla olisi vähän paikat rempallaan. Just tämä. Niin, ei ole pakko olla aina se, että ei mitään vikkaa. Ei. Ja tästä yhteinen tuttu, niin Kiviniemen Timo on tästä aivan malliesimerkki. Meillä on kyllä vuosien varrella mennyt yksi paikka jos toinenkin, mutta aina vaan täysillä päätyy ja reenaa kovasti kyllä. Joo, niin se on. Se on. Nähdään tuossa monesti viikon aikana aina Timon kanssa ja täytyy sanoa, että siellä on aina joku eri variaatio, kun nyt ei pysty tekemään tätä, niin pitää tehdä tätä. Joo, ei lopu ideat kesken, se on kyllä niin kuin ihaltavaa sillä. Joo, niin se on. Joo, ja sekin, että miten hyvin hänelläkin se lihasmassa säilyy, vaikka ikää on. Kyllä. Niin
vaikka saattaa olla, että se tekee niitä kymmenien toistojen sarjoja. Joo, niin silti se pysyy. Niin silti se säilyy se lihasmassa, että ei se tarvitse olla aina sitä, että vejettää niitä kutosia. Ei, kyllä sekin just. Ja jopa voimannostoharjoittelussa niin on hyvä joskus käydä vähän tekemään pitempiä sarjoja, niin vähän annetaan shokkihoitoa kropalle. Joo, kyllä. Toki taas tekniikan kannalta ei mitään maksimi 15 on jälkeen pitempään tehdä, mutta tavallaan kaikille on se aika se no joo, ja toisaalta sitten taas, että kuitenkin kun tehdään vähän pitempää sarjaa kohtalaisen isolla painolla, niin nimenomaan, joo. Niin sehän on sulle vähän niin kuin aerobista harjoittelua. No se on just sitä. Joo. Ja kyllä sitä joskus meikäläinenkin shokkihoitoja on ottanut sillä kropalle, että ei sitäkään viime vuoden puolta oli, niin oli semmoinen jakso, tehtiin penkissä vähän pitempää sarjaa siinä. Mä sitten muistaakseni, ja otin sitten lopuksi niin 60-15 tuossa jalkilolla. Joo. Ja ei se reenijakso mennyt sitäkään sekaisin. Että tavallaan se on hyvä vähän totuttaa hermosta, että se kestää vähän erilaista reeniä. Joo, niin se on taas helpottaa sitä valmistautumista kisoihin tai mihin onkaan menossa. Niinpä, joo. Joo, tämähän se on justiin semmoista vaihtelua, että ei jäädä sinne ihan pelkkää yhteen lokeroon aina pyörimään. Ei. Ja sitten niin kuin, jos ajatellaan vaikka aloittelevakin salikävijää, niin olisi hyvä tavallaan saada se ajatusmalli siihen, että hetken, että minähän pystyn niin kuin monenlaiseen juttuun, eikä niinkään, että jos esimerkiksi taistelee jonkun tietyn liikkeen kanssa, niin ei sitä tarvitse päätä hakata seinään vuosikausia, sitä voi vähän varjoida ja muuttaa ja päästä sitä kautta sitä esteestä eteenpäin. Joo, sitten, että se on niin tavallaan just se kuntosaliharjoittelun suola mun mielestä, että kun siihen huipputuloksiin on niin monta tietä ja ylipäänsä kehittymiseen, että se ei ole missään nimessä, sä voit treenata tehokkaasti 3 kertaa viikossa tai 5 kertaa viikossa tai miten vaan. Se voi jaksotella aivan täysin. Ja mikä se on niin hirveän hyvä, mäkin on paljon tehnyt näitä ohjauksia tämmöisille niin eri lajien edustajille, sitä kuntosaliharjoitusta saa niin hirveästi tukia ihan vaikka triatloniin tai mihin vaan. Ei sillä ja pyöräilyyn ja mitä näitä onkaan. Joo, eihän se aina tosiaan tarvitse saliharjoittelu olla se ainut päämäärä, vaan se voi olla justiin semmoinen omaa päälajia tukeva. Kyllä. Joo. Ja voisi sanoa, että suurimmalle osalle ihmisistä näinhän se pitäisikin. No näin se pitäisi. Ei se niinku, aika harva meistä ikinä saliharjoittelumaailmassa niinku kilpailee kehorakennusta tai voimannusta. Se on se ihan se vähemmistö tai voimieslajeista. Suurimman osa meistä ihmisistä päälajihan on elämä. No joo, ja niin se on meillä kaikilla. Elämä ja sitten se, että pystytään siellä työssä suoriutumaan ja jaksetaan olla perheenkin kanssa. Joo, ja se on se idea tavallaan ja omakin niinku, vaikka moni muutkin mieltää niin elämäntapaa voimannusta, ja tavallaan onkin sitä. Mutta kuitenkin se pääasia olisi pysyä kunnossa, työkykyisenä ja sillä, että arjessa on se hyvä toiminta. Joo, kyllä. Ja omakin filosofia sillä, että pyrii olla jokaisessa niin osa-alueessa vahva, että jos heikkoja osa-alueita, mahdollisimman toimiva kroppa, vaikka totta kai kun kehon paino on paljon, niin ei tässä mitään kuperkeikkoja heitellä joka paikassa. Kyllä, mutta vauhtileikittelyä. Vauhtileikittelyä. Juhannuksen tuli kokeilta, niin kärrynpyöräkin lähtee vielä hyvin näin 130 kehon painosta kyllä tässä. Se on muuten se kärrynpyörä semmoinen, että mä en ole uskaltanut tehdä sitä. Joo. En edes yrittää sen jälkeen, kun tuo selkä rupesi Joo. Jos lasten kanssa lemittiin pihalla juhannuksena, sitten se oli porukkaa käymässä. Ja sitten saatko Jarkko tehtämästä, että no kyllä mä nyt yli 10 vuotta sitten sain. Kyllä se meni vielä vanhasta muistista. Joo, kyllä. Ei sillä Joo, eli sä on ihan tommonen voimistelijamies. Joo, ihan täysin joo. Sängystäkin nousee heti niin kuin nuori poika. Joo, kyllä. Melkein joka aamu. Melkein joka. No, mulla on tosiaan, onkohan 26-vuotiaasta asti tuo... Ei, nyt narrasi. Se on varmaan 28. Siitä asti on tuo selkäohe. Joo. Kohta tulee 20 vuotta täytti. Jaa, mä koen, että justiin. Se on nyt on 46 ja jos se on 28 asti oireilu. No joo, se on 18 vuotta. Joo. Kyllä. Mutta oot kuitenkin elämässä parhaassa kunnossa fyysisesti, vaikka se on. Joo, tällä hetkellä ihan elämäni parhaassa kunnossa. Että rasvaprosentillisesti oli varmasti 22 vuonna. Joo. Olin niin tiukemmassa kunnossa, mutta nyt olen saanut jalkoja vähän takaisin. Joo. Mulla oli semmoinen, monta vuotta meni tuossa jalkojen kanssa huonosti, että mulla aina oli polvet kipienä tai sitten lonkat. Just. Se jotenkin, tai se lähti vähän niin kuin kiertämään tänne lonkkaan tuosta polvesta. Ei se varsinaisesti muuten ollut se lonkka. Joo. Mutta varmaan tuli jotakin semmoista varomista. Ja... No siitähän se juontaa monesti juuri. Niin perhana sitten tuossa
se selvisikin tuo polovien oireilu sillä, että tuolla hierontakoulussa, niin siellä käsiteltiin toiselta nuo sääret ja Taipaleen Raine sitten aika lujasti otti nuo sääret auki. Hän oikein ritisi nuo kalavot. Seuraavana päivänä kuule reenasi jalkareeni niin kuin olisi ikkä ollut polovet kipiä. Kyllä se on pienestä mielestä. Niin ajattelen, että säärien lihaksista oli polovet kipiä. Joo. Sitten ne tuli muutaman kuukauden päästä uudestaan kipiäksi. Me oltiin Espanjassa käymässä ja käyttiin siellä kävelemään semmonen vuoristopolokukin. Niin. Mä kävin sielläkin sitten hieronnassa ja se tuntui, että se aika semmoisen tiukan terävän otteen sai justiin tuonne luun allekin työnnettyä siinä. Se oli se, mikä se oli se suomalainen hierojakoulu. Joo. Se oli ihan niitä NS Pro-hierojia, opiskelijoita. Niin. Mutta ei se silti, vaikka se oli terävä se ote, niin se oli varmaan justiin semmoinen pienoinen nainen oli joka hiero. Se oli varmaan niin terävä, että se ei venyttänyt sitä kalaa riittävästi, että se vain upposi pelkästään siihen pistemäisesti. Tuli sieltä reissusta ja sovittiin taas Rainen kanssa, että nyt jos vähän revittäisi kalavoja auki. Joo. Sehän raapasi ne ja siinähän piti, jos olisin viihtynyt, niin olisin itkenyt. Joo, sen verran piti purraa, mutta ei nyt Joo, ja aina piti semmoinen pieni tauko ottaa, että otahan vähän, että jatketaan. Joo. Ja sen jälkeen ei ole tarvinnut niin rajua käsittelyä tehdä. Joo, että ne on pysynyt. Ne on ruvennut pysymään nyt, kun itse vähän vaan pyörittelee aina silloin tällöin tuosta. Joo. Niin se jo pysyy. Mutta ei se polovikipu tosiaan aina johdu välttämättä polovesta. Ei, ja just niin kuin aikaisemmin aihetta sivuttiin, niin ei se renkipukaan, niin ei välttämättä ole sellaista. Voi olla lannerangasta tai takareista tai pakarista. Joo, vinovatsalihas voi olla, jonka minä itsellä ehkä olettaisin, että se on kuitenkin, että kun se sätteilee aina niin vahvasti tuohon kylyyn. Joo, kyllä. Joo. Että siellä olisiko siellä jotakin silloin piukahtanut muutama säie irti tai jotain. No ei se muuta tarvitse. Kun sehän on nimittäin semmonenkin, että jos tuo esimerkiksi hauiksen pitkänpään jänne katkaistaan, se valahtaa se hauis tuonne alle. Joo. Se on monesti ihan hoitomuoto, että jos olkapää oireilee, niin se katkaistaan pois. Niin se valahtaa se hauis tuonne, niin siitähän saattaa jäädä vuosiksi semmoinen kramppiherkkyys. Eli aina kun tehdään supistus, niin se tavallaan kramppaa. Joo. Varsinkin kyllä sillä voi tehdä liikettä, mutta sitten jos tehdään tämä maksimisupistus, niin sitten, niin se hermosto haluaa supistaa sitä lihasta, mutta kun siellä ei enää supistu vaan, se on koko ajan lyhentyneessä tilassa. Niin siitä voi jäädä pitkäksi aikaa semmoinen kramppiherkkyys. Kaikille ei jää. Joo, että se on vähän riippuu taas. Se muutaman kaverin tiedän, jolle se on tehty. Ja muutaman semmoisen tien, jolta se on katkennut. Joo, niitä mäkin tiedän. Niin se tuntuu, se joka on katkennut, niin se tuntuu olevan pahempi kuin se, että se olisi niinku tietoisesti tehty se. Joo, totta kai kun se ei ole kontrolla just. Joo. Tehty, niin on se, joo. Ja joillekin on tehty sitten sitä, että se katkaistaan ja niitataan tuohon olkavartteen uudelleen, että se jätetään vain se olkanivelen ylittävä. Joo, että vähän jätetään löysää se. Kyllä. Joo. Otetaan vain se niin sanottu kaihertava jännepätkä sieltä katkaistaan pois. Miten onko itse selvinnyt ilman leikkauksia puntuura? Ei ole tarvinnut leikata. Joo, se on kyllä. Joo. Kyllä mulla tuo vasen olkapää oireilee aika paljon. Joo. Mutta kun sitä ei taas tiedä, että johtuuko se tuolta selänlihasten toimimattomuudesta vai johtuuko se siitä, että mä olin niin kauan tuossa koneenkuljettajan hommassa? No joo, siinäkin vähän etukenossa. Joo, vähän etukenoa. Ja sitten tämä vasen käsi on semmoinen, millä tehdään semmoinen niin kuin nopea tarkka. Eli me ohjataan sitä puomia niin kuin sivuttaissuunnassa. Joo. Ja eihän se, kun sä haluat harvennuksella viedä nopeasti sen kouran ja näin, niin sitä joutuu koko ajan olleen vähän sillä hököllä. Joo. Tämä käsi on taas sitten vähän, että kun sitä kouraa vain pyöritellään tällä, niin se ei ole niin millin päälle, miten se pyörää. Joo. Sama kaivinkoneen hommassa, niin tämä käsi on se, millä tehdään paljon tarkempaa kuin tällä. Joo, niin se näkyy sitä siinä. Joo. Niin, että olisiko siellä ollut semmoinen matala-asteinen tulehdusvuosikausi ja tullut kalakkia. Ainakin se niin kuin vinopenkkiä, jos yrittää tehdä, niin se on hirviä semmoista oikein niin kuin märkkää köyttä vejettäisiin tämmöistä puuta vasten. Se sillä joo, että pikku, joo. Niin se vähän siihen kalakkiin viittaisi. Tai johonkin rispaantuneisuuteen. Joo, täysin mahdollista. Ja kyllähän niitä kulumia tulee meille kaikille taas, kun paljon tehdään toista ja sun. Mutta sama mitä se on, onko se työelämässä vai puntilla sitten? Kyllä, niin sama. Se on. Joo, on tosi semmosia, jotka ei koskaan tehnyt yhtään punttia ja on
tosi paskat olkapäät. Joo, on. Joo, siis monesti että vaikka ne olkapäät olisi lähtökohtaisesti huonot, mutta jos tukiliakset ja nämä on kunnossa, niin nehän taas kompensoi hirveästi sitä. Kyllä. Joo, niin se on. Mutta tuossa käytiin nyt siellä Bodyphysion koulutuksessa. Ja mennään taas syksyllä sinne tuon puolison kanssa. Ja niin, siellä käytiin paljon justiin tätä epäkäslihaksen kontrollia läpi, että miten se vaikuttaa olkapäähän. Ja kyllä se niin kuin näyttää, mä oon tein monta kuukautta, tein 3 kuukautta hyvin systemaattisesti, että pumppasin epäkästä. Joo. Varsinkin keskiosaa ja niitä alaosan säikeitä. Niin kyllä se, kun teki tuota penkkipunnerusta käsipainoillakin, niin kyllä sinne sai paljon tiukemman pidon ja eikä käynyt olkapäähän kipiisi. Joo, tämä oli sillä lailla hyödyllistä. Kyllä niin kuin, jos epäkäslihaksesta puhutaan, niin se on ehkä sillä, että monella tavalla niin kaikista eniten väärin rasittu lihas. Jos ajatellaan vaikka ihmistä, jolla ei ole neuvottu vaikka vipunosto ja oikea tekniikka, niin sehän tekee se epäkkä. Niin se on aivan selvä. Joo, niin se on. Joo. Tai sitten jotain pystysoutua. Ei, mutta kun pelkällä epäkkiä tällä. Että kyllä niin se on. Ja epäkkäksihän luettaa ainoastaan tämä, niin kuin kansankielessä. Joo, niinpä. Ja ajatellaan, että sitä ei sitä epäkästä ole muuta kuin tämä. Joo, vaikka onhan sitä takempanakin kyllä. Kyllä. On se. Ja sitten taas, kun tahtomattaan liikaa treenat epäkästä, niin no ei se nyt välttämättä kasvakaan, mutta ensin kun tulee ne hirviät niskajumit, niin se siinä on se tavalla, että kyllä. Se on hirviä ero, että haetaanko sen kontrollilla sitä rasitusta vai tehdäänkö se tosiaan vähän väärin sitten. Joo, niin se on. Ja justiin tuokin epäkkään treenaaminen, että kun halutaan kasvattaa sinne niskaan se iso patti, niin sitä vaan pelkästään kohotellaan. Joo, niin. Mutta kun se olisi tärkeää myös käyttää tuonne pikkusen taakse. Kyllä. Sieltähän se justiin sitä pelkästä kohotuksesta tulee sitten se niskat jumpa. Joo, joo, sepä se. Ja sitten taas oma näkemys on ehkä siihen, että jos monipuolisesti treenaat selkää muutenkin ja teet vaikka maastavetoja tai tempaustojenvetoja tai tämmöisiä, niin kyllä se epäkäs saa rasitusta kyllä aivan tarpeeksi ilmankin. Joo, ja maastavetohan onkin hyvä semmoinen liike, että ehkä se niinku omallakin kohdalla on, että kun mä oon selkää varonut niin paljon, niin mä en ole tykännyt tehdä millään isolla rauvalla maastavetua. Ja siksi ehkä tuo epäkäs on jäänyt sitten jälkeen. Joo. Että se on, suorijalon maastavetua on kyllä tehnyt ja siinähän pidetään kyllä se kontrolli. Joo. Mutta kun se on taas enemmän sitä staattista, kun taas sitten, että jos sä teet normaali maastaveon ja isolla rauvalla, niin sähän vähän päästät jopa alas. Kyllä, ja sitten lopussa kun oikaisu. Kun sieltä saadaan kuitenkin, sillähän saadaan lyhennettyä vetomatkaa, kun pääsetään vähän venymään. Niin saa, Joo. Ja ei se, jos sulla on alkaa maksimirauvat olla, niin et sinä ole tämmöisessä asennossa. No ei siinä pysty olemaan niin kuin tinasota. Ei, että kyllä se pikkusen annettaa löysiä sieltä epäkkäästä. Ja justiin se, että millä lihasta kasvatetaan, niin aika harvoinhan sitä kasvatetaan esimerkiksi hauistakkasilla, että sitä vaan jännitettäisiin tuossa. No ei vaan. Siinä on se venytys-supistus. Mutta se onkin hupainen just tuosta luin yksi päivä ja näitä vanhan liiton kehonrakentajia. Oliko peläti Mike Mentzeli tai näin, niin siinä oli paljon, jotka teki ihan pelkästään niitä jännityksiä vaan isolla rajalla ja tosi hitaasti laskettiin alas sitten ja sun muuta, että kyllähän sen lisäksi saa rasittua toki monellakin tavalla, mutta olisi toki reenaaminen ehkä vähän tylsää, jos se vaan jännittämällä ja laskemalla. Joo, mutta toki voisi olla ihan mielenkiintoinen niin kokeilla kyllä, ihan, henkilökohtaisesti itsekin, että miten vaikuttaisi. Joo, ei kyllä sillä niin kuin avoin kaikille ja niin kuin itsekin paljon jutellut ja kuunnellut ihmisiä ja aina ollut sillä, että aina pitää olla silmät auki sillä, että vaikka olisi niin kuin tietyllä tasolla aloittelevampi treenaaja vaikka kuin itse, mutta siltä voi tosi hyviä vinkkejä saada. Ei kyllä. Joo, niinhän se on, että kun se saattaa olla semmoinen, että se on tämmöinen Utti Hietala-tyyppinen, joka onkii kaiken tievon tuolta, mitä vaan jenkkihommistakin löytyy. Itsellä on niin huono kielitaito, että se on rajoittanut aika paljon. Mutta sitten on taas koettanut näitä seurata paljon, jotka suomen kielellä tuottaa omaa sisältöä ja ovat seuranneet sitä jenkkihommaa. Että itse siinä mielessä ollut onnellisessa asemassa, että tosiaan Markku valmentanut sen 2008 vuodesta lähtien, eli tosi kauan jo. Niin, hänellä on taas just se tiedononkin taito ollut aivan älyttä. Asia kuin asia, mistä kysyin, niin heti löytyy faktaa ja tietoa. Totta kai itse sitäkin kautta koittanut perehtyä, mutta se on aina vähän helpompi varmistaa sitten joku asiakin vähän niin tämmöiset. Ja totta kai eihän kaikki ei toimi kaikilla, mutta just näitä juttuja voi kokeilla niin ehdottomasti. Niinpä, joo.
Joo, samahan se on tuossa, kun Fysiomotionilla pyörii ja Timo on siellä. Niin Joo, kyllä. sieltä saa kyllä tosi hyvää. Joo, asia niille varmasti löytyy mielipiteestä. Joo, niin se on. Joo, hänessäkin on vielä se hyvä puoli sitten, että se ei pihtaa sitä tietoa. Joo. Tosi avoimesti sitä jakaa ihan semmoisillekin tyypeille, jotka tyyliin on muutaman kerran vain käynyt siinä reenillä. Joo. Ja toki hän vähän aikaa aina kahtoo, että kannattaakohan mennä puhumaan, mutta kaikkihan ei tykkää ei, siitä. kaikki ei tykkää, joo. Jokuhan tykkääpä huonoa käydä neuvomassa. Niin kyllä niin mun mielestä lähtökohtaisesti niin kannattaisi olla kaikkien avoimia ja sillä niin ottaa sitä kyllä vastaan. Toki mä ymmärrän, että jos oot jo korkean tason reenaaja tai oot pitkään käynyt ja kuulokkeet korvissa ja haluat tehdä yksin, niin kyllä mä sitten ymmärrän sen jutun tai näin. Mutta kyllä niin salietikettikin mun mielestä kuuluu kuitenkin, että ollaan kaikille kohteliaita. Ja vaikka haluttaisiin vähän siinä omassa kuplassa reenata, niin kyllä se muutama sana voi joskus sarjan välillä silti vaihtaa. Kyllä, näin on. Itse en ole, onkohan yhdenkään sormilla voi laskea, kun on kuulokkeita kokeillut ja se loppui siihen, kun maastaviossa vein kunnon sarjaa ja kuulokkeet ensin pois, niin että no niin, antaa olla. Että joo. Ei tarvitse. Mulla ei kans oikein lähene kuulokkeet. No muutaman kerran tosiaan yritin. Joo, niin ei. Joo, ja ostin oikein semmoset vastamelukuulokkeetkin, että nyt se alaa. Joo, niin ei. Musta tuntuu, että kaikki ylimääräinen on tiellä, kun ruvetaan nostamaan tosissaan. Joo, mulla on semmoinen olo, että kun mä reenaan, niin sanotaan näin, että jos sattuisi vaikka pääsemään pieruun, niin mä haluan kuulla se itse. No ehdottomasti. Joo, ei sitä muuta mitään iloa. Joo, sehän voi olla, kato, semmoinen oikein jymäkkä pieru, niin se jää kuulemaan. Joo, ei se pääse, on jo ne reeni hukkaa. Niin. Joo, se on just näin. Joo, ja sitten tykkään myös kuulla sen, että kun monesti ihan tiukussa sarjossa saattaa vähän lähteä jotakin ärinää ja tämmöistä, niin haluaa kuulla sen, että se ei ole liian iso se volyymi kuitenkaan. No joo, kyllä joo. Jos mä kuulokkeet korvilla vetäisin, niin sehän voisi olla hirviä. Joo, että jos niin naapurin mummot säikähtää, niin kyllä siinä yrittää olla, jotta volyymi on pikkusen liikaa. Joo, niin se on. Mulla on oikeastaan itsellä se niin, hakkikyykky on melkein ainoata, missä lähtee ääntä. Joo. Mulla on tietysti kyykky ja veto jollakin tällä penkissä ennen kuin mennään tangoille, mutta mä aika hyvin pystyn kontrolloimaan sillä tavalla, että se jää sitten siihen nostamiseen. Sitten kun palautetaan tankotelineeseen, niin ollaan taas neutraalista. Jokuhan sitten pyörii ympäri salia ja kyllä. Magnesiumit lentää ja sun muuta, mutta niin, kyllä se niin psyykkaamiselle on paikkansa, kunhan sitä ei tee liikaa. Joo, niin sekin on taas semmoinen, että siinä justiin kun ruvetaan vaikka maksimirautoihin mennä, niin siinähän on hyvä psyykata. Kyllä. Mutta jos ajatellaan vaikka 1,5 tunnin treeniä, sä et ollenkaan anna hermostolle siinä vapaa-aikaa. Joo. Sä kaikki ne välit kävelet ja säntäilet, niin se on aika kova juttu. Joo, ja pallaa loppuu aika niin. äkkiä. Se psyykkaaminenkin, just vaikka mitä voimailupuolella ammoniakkia paljon otetaan, niin kyllä se pitää saada sitä niihin raskaampiin sarjoihin. Jos sä joka välissä sitä imppaat, niin kaikkihan turtuu. No niin, kyllä. Joo, niin se on. Kohta pitää olla jotakin muuta. Ja joo, niin joo. Käy niin kuin tälle meidän Suomen ehkä jopa lahjakkaammalle kehonrakentajalle aikanaan. Että no joo. Tulee pirit sun muut loppujen lopuksi, jos ajatellaan näin raskaasti. Joo, kyllä. Joo. Kyllä siinä niinku, ja näitä pelinataan muitakin varsinkin jenkkistä, että on surullisia, että tavallaan tullaan sitä huipulta rovinalla alas. Joo, niin se on. Mutta siinä taas korostuu sitten se, että salin ulkopuolella on muutakin elämää. No joo. Ja pitäisi olla. Kyllä, joo näin se on. Ei se kuitenkaan, niinku, jos meidän läheisiä ihmisiä ajattelee, niin aika harva, tai oikeastaan kukaan ei varmaan meitä määrittelee sen kuntosalin tai fysiikan tai tämmöisen perusteella, vaikka varsinkin nuorilla semmoisen harhakuvan saattaa saada. Ja kyllä. On syyllistynyt myös itsekin siihen, että jos on tarpeeksi vahva tai fyysisesti iso, niin sitten mua ei kunnioiteta tai mä en ole ihmisten mielestä mikään. Ja sitten tietysti kun ikää tulee, niin tajuu, että no eihän kenenkään mun mielipiteellä ole kuin omalla. Ja näin, joo. Siis sillain. Mutta paljon on näitä vuosien varrella tullut mietittyä ja pohittua näitä, että mikä nyt on se punainen lanka siinä saliharjoittelussa ja mikä niinku on se oikea asia, mikä ajaa sua sinne eteenpäin. Ja sitten itsellekin nykyään se, en mä osaisi muuta tehdä, se on se elämäntapa juttu justiin siinä. Kyllä. Niin on se, totta kai haluaa edelleen kehittyä ja parantaa omia ennätyksiä ja sun muuta, mutta vaikka sitä ei tapahtuskaan syystä tai toisesta, niin en varmasti lopettaisi harjoittelua. Niinpä. Kyllä se joo. Joo, ei varmaan se ei sulta lopu kyllä koskaan. Joo, eikä se lopu kyllä itselläkään. Ei, niin, se on elämäntapa. Se on oma elämäntapa. Ja sitten niin kuin, itse korostan aina sitä, että kun moni kysyy, vaan pitää sillä tavalla niin voimailuperistä hyvää motivaatiota. Ja totta kai onkin, että ei ole pitkiä taukoja oikeastaan ollut ikinä. Että 6 päivää
koronan takia on pisin tauko vuodesta 2008 eteenpäin. Mutta se tavallaan se motivointi, monesti se tympäsee lähteä salille. Sehän ei ole siitä, että se reeni olisi mukavaa aina tai näin, mutta se olo, kun sä lähdet pois. Niin. Se on se pointti, ainakin itselle. Se on kyllä. Joo, ja tavallaan onko se sitten välttämättä sitä, että se tympäsee lähtiä sinne salille, vai onko se, että sua vaan tympäsee, kun on muussa elämässä tapahtunut niin, jotain? Joo, kyllä. Joo, siis just tämä, että kokisi, että no, voisin tehdä vaikka nyt jotain muutakin, mutta menenpä kuitenkin sinne salille. Niin, kyllä. Joo, niin se on, että se rutiinihan se pitäisi saada, niin kuin sanotaan näin, perusihmisellekin. Joo, ja mä väittäisin näin, että ihminen, joka aloittaa vaikka se saliharjoittelu, vaikka tulee fysiomotiivinen, vaikka tulee teille asiakkaaksi, ja niin, hei, että miten mä saan tämän rutiinin käyntiin, niin kyllähän se pitäisi vaan lähteä siitä, että hei, että aloitetaanpa nyt maltilla, että sä käyt vaikka nyt sen pari kertaa viikkoon, käyt ensin vaikka 4 viikkoa, jos se tuntuu hyvältä, niin katsotaan sitten vaikka 3. reissu, ja siitä niin kuin portaittain, ja ei tarvitse välttämättä koskaan käydäkään enempää, mutta tavallaan saa se rutiini. Useamman viikon toistaa sitä, niin ihminen tottuu siihen. Joo, tämä on just, että jos 2 kertaa viikkoon käy vaikka loppuelämässä, niin se on kyllä jo kovaa. Mä oon samaa mieltä, se on kyllä kova. Että kun ja kärsii siinä olla joku kesälomaa kuukausikin välillä. Aivan helposti. Ei se siihen lopu, mutta se, että sinne pitää vain lähteä aina kyllä. Uudestaan. Mutta mä oon pitänyt, just mitä itsekin työpaikalla ohjannut ja näin, niin mä oon sanonut, että se 2 kertaa viikkoon on jo semmoinen määrä, millä varsinkin aloittelija pystyy kehittyä hyvin, kun se ohjelmoijaa fiksusti. Kyllä. Ja tavallaan siinä on se rutiini. 3 kertaa antaa sitä siimaa, jos sulla joskus siellä se kerta välistä tai näin. Mutta 2 kertaa, kun sä käyt järkevästi tekemässä sen kokonaisvaltaisen harjoittelun, vaikka yläkroppa, alakroppa, jolla tai 2 ykköskosta, niin toimii varmasti. Joo. Se on ihan varmaa. Joo. Nyt tuossa viime viikolla otettiin kehon koostumusmittaus semmoiselta kaverilta, joka ei ole ennen pumppia tehnyt. Joo. Ja pitkä kaveri, hoikka kaveri, eli ei ole tarkoitus painon pudottaminen, vaan saada lisää. Joo. No sitähän oli tullut aika paljon 3 kuukaudessa. Joo. Oli mittari on aina mittari, sehän ei ole mikään absoluuttinen. Joo, ei tietenkään. Joo. Voi verrata toisiin ihmisiin, sehän näyttää vaan sun omia. Niin 5,3 kiloa lihasmassaa lisää. Se on todella paljon. Ja joku mulle sitten sanoi, että ei voi olla, ei tule 3 kuukaudessa sitä. Mutta mitä lihasmassa on? Niin siinäpä tullaankin siihen. Se on 75% vettä. No niin se on, joo, ja se taas on kyllä mahdollista. Se on mahdollista. Eli kun pistetään ravinto kohdille, eli syön tarpeeksi, käydään se 2 kertaa viikkoa salilla, niin siitä se lähtee. Ja kyllähän se niinku semmoisella... Ihastuuhan se sitten, keho tottuu. Eihän se nyt voi jatkaa sitä kauan. Mutta mä sanoisin, että vielä toiset 3 kuukautta, tuommoinen pitkä kaveri, melkein 2 metriä pitkä. Joo. Niin toiset 3 kuukautta voi vielä olla lähelle samaa kehitystä. Joo, ja kyllähän se kehityskaari monesti ihmisillä onkin, että ensimmäiset sanot, että 4-5 vuotta se on se, milloin tulee se suurin osa. Joo. Ja sen jälkeen hiastuu sitä. Mutta kyllä niin kuin muistaa itsekin silloin, kun aloitti hommat, ja sitä niin kuin silloin puhuttiin, että nuorena varsinkin, toki pätee myöhemminkin, vaikka et oiskaan nuoria aloitat, mutta kun sä käyt haistelemassa sali-ilmaa, niin sä kehityt. Niinpä. Ja sehän tuntui silloin nuorena, että tämä on mahtavaa hommaa, että kun söi tarpeeksi, niin kuin just 4-15 vuotta, että syö tarpeeksi ja kävit treenaan, niin joka kerta tuntui, että saa laittaa painollista. Tämä on uskomatonta hommaa. Ja auta armiassa sille pikkupojalle, kun ensimmäisen kerran tuli seinä vasta, että mä en saanutkaan lisää. Eihän tämä ollut yhtään hauskaa. Joo, se siinä on. Joo, mutta kyllä aloittelijavaiheessa se kehitys, se on hyvinkin pienellä panostuksella, se on huikeeta. Joo. Oliko sulla silloin jo valmentaja? Mulla ei silloin vielä ollut. Mähän aika perinteinen tarina varmaan monen kohdalla ja surullinenkin, mutta koulukiusaamisen takia mä aloitin itse reenaamaan. Mä ajattelin, että pakko tehdä asialle jotakin, että olisi fyysisesti siinä kunnossa pystyisi puolustaa ihtiä ja näin. Ja aikanaan mä toki painia harrastin aivan nuorena muutaman vuoden. Mutta sitten tosiaan se punttihomma lähti, niin voisi sanoa, että 14-vuotiaana mä tosissaan rupesin reenailemaan. Ja sitten 15-vuotiaana tuli sitten jo tuo Markku-kuvio. Että kyllä se aika alusta, että ehkä semmoisen noin vuoden verran reinasin omilla oppeilla. Toki sain siinäkin paljon kehitystä aikaiseksi ja voimaa reilusti lisää, mutta kyllä se punainen lanka ja järkevyys tuli sitten vasta valmentajan myötä. Niin justiinsa. Että mulla oli alkuun saattoi olla ne jotain Weiderin menetelmää, mä kahtoin ja sitten ajattelin, että no kyllähän sitä jaksaa, niin tein yksijakoisella ohjelmalla 3 viikkoa, 3 tunnin reenejä. Ensin kyykättiin täysillä, sitten tehtiin apuliikkeet, sitten penkattiin täysillä
ja apuliikkeet. Ja sitten vielä veettiin maasta täysillä ja apuliikkeet. Ja se oli muistaakseni semmoista, että nosti aina maksimisarja ja sehän yllättävän kauan toimikin. Että jos niin jotain lukuja nyt haluaa muistella, niin muutama kuukausi niin mä olin 15, kyykkäsin 650 raakana ja penkkasin, olisinko penkannut 210 ja sitten vejin 5,5 maasta. Ne nousi aika äkkiä silloin, mutta kyllä se sitten rupesi taas, kun tekniikka ei ollut niin paljon hiottu ja sun muuta, niin sitten tavallaan kun tuli valmenta, niin se järkevöittyi se harjoittelu. Niin mutta sillä onneksi en kerinyt loukata mitään, mutta kyllä sillä niin nuoruuden innolla niin yllättävän pitkälle pääsi niin voimallisesti. Joo, siinä, että... joo, kyllähän nuo lukemat kertoo sitä, että sulla on niin aika hyvä tuo lahjakkuus tuohon voimantuottopuolelle. Sillä että aika nopeasti tavallaan niin alkuun lähti. Aika pieni kokoinenhan mä niin lähtöjään on ollut, että niin sitä aikaa niin joku 70 kiloa ehkä ollut saman mittainen kuin nykyään. Ja nyt tosiaan paino 130, mutta sillä on pitkä matka ollut siinä ja tosiaan niin monenlaisia systeemejä on kokeillut ja tällä, että ei se, mutta siinä on hyvä esimerkki, että vaikka todella typerää oli, siis sillä tavalla se harjoittui 3 tunnin reeniä täysillä kaikki, mutta nuorena kun palautui, niin se toimi. Niin just. Ja tätä mä oon käyttänyt monesti, että kun totta kai hyvä ohjelma on tärkeä juttu, mutta jos sä teet asenteella, vaikka se on maailman huonoin ohjelma, niin se toimii. Versus, että jos sulla on maailman paras ohjelma, niin sä teet vähän vaan sinne päin. Niin se toimii samalla tavalla. Joo, niin se on. Että just ihmisille sanonutkin, että ei se ohjelma nyt tee autuaksi. Totta kai se on hyvä, kun se on ohjelmoja järkevästi ja näin, mutta kyllä se tekeminen on aika paljon itsessä kiinni. On, se on kyllä. Ja eihän se tosiaan, jos sulla on vaikka miten hyvä ohjelma, se on maksanut hirviästi. Joo. Jos et se jostain nouvata. Niin. Et mene sinne salille, niin ei se perhana siellä kotisohvalla, niin se ei vaan Ei se toimi. Ei, se on just näin. Joo. Et kyllä siinä on niin paljon näitä lainalaisuuksia ja sitten taas, mikä sitten taas toimii toiselle, ei tosiaankaan toimi toiselle. Ja sullakin suurin osa asiakkaista taitaa olla kuitenkin onko tavan kuntoilijoita? Ei ole niinkään ei ole urheilijoita oikeastaan sillä niin kuin, no toki mä oon koittanut ihmisille sanoa, että teistä tulee urheilijoita, kun te otatte tavallaan sen, rupeatte omaksumaan se identiteetti. Kyllä, siis se on täysin siitä kiinni. Eli ruvetaan itselle rakentaa se kuntoilija-identiteetti. Joo, kyllä. Siitähän se on vain kiinni. Ei se musta, että ei se välttämättä tarvitse sitä kilpa-aspektia missään nimessä. Ei. Ja kun monihan justiin niin omaksuu itsensä, sanotaan, että sohvaperuna. Joo, niin se on. Sekin on vaan semmoinen itselle luotu. No ei se mikään muu ole. Joo. Ja samoin tämä niin kuntoilija-identiteetti. Kuka sulle sitä sanoo, että milloin sä oot kuntoilija, milloin et? Joo, ei sitä ja itsekin määrittelee, että joku puhuu, että kun on tuommoinen ammattimies. No en mä kyllä siinä mielessä ammattimies, että mä en ole koskaan sitä työkseen tehnyt ja muuta töitä teen edelleen. Ja tällä. Mä itse luen itteni niin kuin aktiivinen harrastaja. Kyllä. Joo, kyllähän Suomessa niin sehän on äärimmäisen vaikeaa olisi elää tuolla. Ei se ulkomailla onnistuu ja sielläkin on jotain nimellisiä valmentajatitteleitä ja tämmöisiä, mutta kyllä Suomessa niin eipä tuu mieleen, että kyllä niin kuin voimaurheilussa niin ne on yksittäisiä, jotka sitä pystyy. Joo, kyllä. Joo, eikä niin kuin tämäkin, mitä elämää itse nykyään elän, mihin on saanut vietyä tämän, että teen työkseni. Sitä, mitä olen joskus harrastanut, niin eihän se miljonääriksi tule. Ei, kyllähän se... Kyllä se pitää jostakin muualta ne miljoonat tehdä, jos niitä aikoo. Joo, ja sitten niin, sullakin on varmasti se perimmäinen tarkoitus kuitenkin halu auttaa ihmisiä, jakaa sitä kokemusta ja tietoa. Niin siinä tavallaan se, totta kai se pitää nyt sen verran parita laskut maksaa ja näin. Mutta kyllä mä väitän, että jos pelkkä raha ei jotain valmennushommia tämmöisiä tekee, sä oot ihan väärässä hommassa. Niin se on. Kyllä se niin kuin haluaa auttaa ihmisiä ja tavallaan jakaa sitä tietoa. Ja sitten se on sinällään mahtava juttu, että pystyy niin kuin vähän niin kuin harrastuksessa tekemään työn. Niin sehän on itsessään jo lottoa. On, kyllä. Toki sullakin siinä monenlaista on taas, että on hierontaa ja on valmennuksia ja sitten kuntosalin pyörittämistä ja näin. Että siinä on sitä monta aspektia. Joo, ja nyt ainakin kesän ajaa vielä sitä metsäkonetta. Niin, nimenomaan sitäkin. niin, että siinäpä sen näkee, että ei se... Minun olisi tänäänkin pitänyt oikeastaan olla siellä. Ja periaatteessa, jos ei olisi mitään tämmöistä muuttujaa tai huomenna lähtien viemään muuttokuormaa Tampereelle, niin mä olisin ollut huomisenkin siellä. No niin, ja sitten keskiviikko, torstai, perjantai taas tuossa valmennushommia ja hierontahommia. Joo, mutta siinäpä sen niin näkee, että kun joku kadehtii kuntosalin yrittää, että kyllä on nättiä hommaa, niin ei se välttämättä. Joo, ei se mitään tuossa seurasi, kato aiemminkin tuota hommaa, niin kyllä se on pitkää päivää. Joo, ei se. Joo, ja
pitkää päivää ja kun ei ole kaikki niitä tehotunteja. Ei. Ja sitten Sehän siinä on justi se ero moneen muuhun. Joo, niin se on. Siellä on tosi paljon, että vaikka sä menet aamulla 8 töihin, niin se voi olla, että sä illalla 9 lähet ja tehotunteja on 5. Joo, se on ihan totta. Ja se... Aina tulee peruuntumisia. Kyllä, niille ei Eikä sä voi asiakkaalle ruveta sanomaan, että no niin, nyt sun kerta meni tässä, että kun et kerta tullut paikalle, kun sä tulet sairastumaan. Joo, se ei vaan mennä. Siinä yhtäkkiä huomattaa, että jaa, mitenkä mulla ei ole asiaa. Asiakkaat on ollut, joo. Ja monia muutakin kyseli, että miksi te rupii niin työkseen tekemään noita niin voimavalmennuksia ja tämmöisiä. Niin, no, ensinnäkään ei niitä välttämättä olisi tällä alueella niin paljon. Ja sitten taas sekin, että kun sä teet sen leivän muualta, niin se on sillä tavalla ehkä niin kuin mielekästä, kun sä voit sitten semmoisia, jotka oikeasti haluaa sitä ja näin jeesata sitä. Niin, ja totta kai niin kuin pystytään FM:nkin kautta nyt tarjoaa sitten niitä ja tällainen, mutta kyllähän se niin kuin, aina jos pelkkää samaa tekee, niin eihän se hyvä ole. Kyllähän se niin kuin monialaisuus on hyvä. Just niin kuin on hieronta ja tämmöistä, niin sillä se on niin kuin mielekästä se toiminta. Joo, kyllä.